Moikka ja tervetuloa pelkkää alamäkeä perjantai-pannujen pariin. Näissä jaksoissa me katsotaan läpi teidän lähettämiä kaatumisvideoita ja te äänestätte voittajan ja Hi-Fi Bikes palkitsee voittajan. Viime viikon voitti tämä klippi. Ja jos sä haluat sun kaatumisen mukaan näihin jaksoihin, niin tosta videon kuvauksesta löytyy ohjeet, kuinka mulle lähettää videoita. Hypätään me katsomaan tämän viikon suorituksia. Noniin, meillä olisi taas 11 klippiä rivissä. Viime kerran katsojapalautteen perusteella muutettiin sen verran, että jokaisessa klipissä näytetään ensin klippi kokonaan ja sen jälkeen siihen tulee perään heti hidastettuna sama. Ja jälleen kerran niin ylänurkassa näkyy aina pannun numero. Pistäkää mieleen oma lempparinne ja kirjoittakaa se kommentteihin, niin lähetetään taas voittajalle palkintoa. Hypätään ensimmäiseen klippiin. Jaha, tää näyttää isosyötteen hyppylinjan aloitukselta ja siellä mentiin nurin. Mä oikeastaan tiedän, että toi on vaan melkoisen pehmeä paikka tulla alas. Ei varmaan vaadi sen kummempaa. Näyttää tässä vielä ihan hyvältä. Vähän ehkä nenä edellä, eli eturengas turha alhaalla. Lähettiin. Sitten hypätään videoklippi kakkoseen. Ja tullaan. En tunnista paikka. Oho, siellä mentiin puuta päin ja onneksi ihan täydellä massalla. Nyt vähän onnistuttiin väistämään. Hankala lähestyminen dropille. Toi on kyllä paha. Ihmisten pitäisi katsoa huolella sen itse dropin lisäksi se outruni, eli mitä tapahtuu sen jälkeen, kun te olette selvinnyt siitä dropista. Koska turhan moni painaa siinä kohtaa molemmat jarrut lukkoon ja niin kuin kävi tässä, niin sen jälkeen jatketaan liukumista. Ja jos se liukuminen sattuu olemaan linjassa lähimmän puun kanssa, niin te ette saa käännettyä sitä pyörää siinä kohtaa, kun teillä on molemmat pyörät lukossa. Eli dropin jälkeen ei pitäisi jarruttaa tai pitäisi tehdä semmoinen niin kuin lyhyt napakka jarrutus ja sen jälkeen vapauttaa jarrut ja jatkaa kääntämistä niin, että pääsee sinne suuntaan, minne haluaa. Onneksi vaan pyörä klippas puuta eikä kuski itse. En tunnista paikkaa, mutta on kyllä... Meinasin just sanoa, että on kyllä niin ahtaasti noita puita rivissä, että odotan vaan milloin törmää tai vähän ohjaustanko osuu tuohon puuhun, koska kääntyi niin voimakkaasti ohjaustanko. Tää oli Laajiksen Funduro-kisoista. Tää klippi perus enskapätkää. Jaha, no siellä mentiin ulos radalta. Te näette tossa on aika syvä ura. Noi urat on inhottavia. Tai no ne on ihan kivoja niin kauan kun te menette samaan suuntaan kuin ura, mutta saman tien kun kuski haluaisi mennä eri suuntaan kuin ura, niin ne helposti nappaa eturenkaasta kiinni tai takarenkaasta kiinni, kun sä liipsahdat sieltä ulos sieltä uralta. Eli näytti siltä, että tossa päästiin eturenkaalla ulos urasta, mutta takarengas nappasi vauhilla sivulle päin, niin sieltähän tultiin tonttiin. Oho. Olisiko tää rukalta? Kävikö mitä? Ei. Hyvä. Pojalla lähti ainakin lippakypärästä. Hyvin tehdyissä full face kypärissähän lippa on niin kuin hyvinkin irtonainen, koska kun kaadutaan, niin se olisi tosi paha, jos se lippa osuessaan johonkin riuhtaisi sun päätä lisää. Eli se on tehty sellaiseksi, että saman tien, jos siihen kohdistuu voimia, niin sen pitää irrota, jotta ei riuhdata kuskin päätä. Eli vaikka se onkin harmillista, että se tuossa kohtaa tippuu, niin se teki juurikin tehtävänsä. Okei, siellä lähti
eturengas bermin ylälaidan yli, niin siinähän ei ole siinä kohtaa paljon enää tehtävissä. Toi on paha, kun siis bermiähän pitää hyödyntää, siellä pitäisi käydä mahdollisimman korkealla, koska silloin se kääntämisen duunin tekee bermi, eikä itse tarvitse tehdä paljon mitään, mutta usein ihmiset ei käy siellä ihan ylälaidassa ja se saattaa pahimmillaan olla vielä vähän pehmeä se bermin ylälaita, jolloin se, kun sinne eksyy, niin se saattaa pahimmillaan pettää auton. Sitten käy tollaan. Tossa se näkyy se lippaliuku maata pitkin. Okei, tirtti. Okei. Toi ulahdus tuli kyllä varmaan kuvaajalta, mutta olisi kyllä voinut tulla kuskiltakin. Näytti silleen, että tiputtiin kyllä sukukalleudet suoraan tangolle. Jalka irti ja ei päästäkään takaisin polkimille. Onneksi kuski jäi pystyyn, eli vissiin osu muualle kuin sinne arkaan paikkaan, mutta tuossa olisi voinut kyllä käydä huonosti. No tämän paikan mä tunnistan. Tää on yksi Suomen isoimmista hyppylinjoista, eli Kalpalinnan Kalmageddoni viimeinen hyppy. Nämä on hurjan kokoisia. Sieltä tulee kuski. Jaha. Enpäs osaa sanoa miksi, mutta yrittikö temppua vai jäikö muuten vaan pahasti takapainoiseksi, mutta pyörä jatko matkaa ennen kuskia, eli kuski ei saanut takaisin pyörän alle itseänsä. Mutta tossa täytyy sanoa, että step up pelastaa, eli kun toi hyppy oli paljon alempana kuin mihin laskeuduttiin, niin vaikka se on iso hyppyri, niin alastulo ei ollut silleen, että kaveri tippuu 5 metristä tai jotain muuta, vaan pääsi liukumaan pois tilanteesta. Alright. Kyltti sanoo, että twist, eli tää on twist rata Järvsössä. Siellä on komeita baanaa. Katsotaan kuin tällä käy. Näköistä hyppimistä. Oho. Oi vittu! Ai. Siellä näytti. Tehdään noita siirtymähyppyjä, eli lippa on toisessa reunassa rataa ja tarkoituksella hypätään toiseen reunaan, eli käytännössä valmiiksi siirrytään seuraavaan käännökseen, mutta tässä ei mennyt kaikki putkeen. Okei, se jäi lyhyeksi se hyppy, eli ollaan sekä vähän liikaa tuolla oikealla, että takarengas kimpoaa sieltä, niin siinä lähtee homma lapasesta. Sen verran vastapallo näytti tulevan, että toivottavasti ei käynyt huonosti. Okei, tää ei näytä Suomesta löytyvältä. Ei edes mitenkään superkapea linja, mutta tuli kyllä hyppyriltä jo tuohon linjalle niin vinossa, että ei saanut sitten enää korjattua, ja siellä oli puu odottamassa. Niin kuin tommoselta kapealta skiniltä ei olisi tarpeeksi inhottava tippuun niin kuin ohi ajettuaan, niin tietenkin siellä on vielä puu odottamassa ottaa koppia susta. 10-klippi. Sieltä tulee kuskia. Aha, mielenkiintoista. Siinä taidettiin painaa ihan rehellisesti jarrua. Eli nämä on tietenkin aina jyrkempiä kuin miltä ne kamerasta näyttää, mutta siinä alkoi tuossa ylävaiheessa jo kuulumaan semmoinen rohina, että selvästi painetaan jarrua, jolloin sitten kun paino siirtyy eteenpäin ja on jarru pohjassa, niin sitten käy noin. Jaha, tää näytti Kokonniemen
Sweet Dreamsiltä. Taas näyttää kyllä kamerassa paljon loivemmalta kuin mitä on. On melkoisen kova kivikkoryskäys. Ja lähtee ihan lapasesta ja sitten aina seuraava kivi pahentaa vaan tilannetta ja pomputtaa sua eteenpäin. Siinä oli tämän päivän klipit. Jos ette vielä tiedä lempparianne, niin kelatkaa taaksepäin ja poimikaa paras. Ja laittakaa tuohon kommentteihin numero voittajasta, niin viikon päästä ennen kuin seuraava jakso tulee, niin mä poimin sieltä voittajan ja Hi-Fi Bikesin lähettää palkintoja. Tässä tämän viikon jakso. Kiitos kun katoitte. Pistäkää vielä peukkoa videolle ja me nähdään taas ensi kerralla.